Moi kaikki! Tänään mä kuvaan teille korisvideon. Tällaista ei ole ennen ollut mun kanavalla. Tää on ihan uutta. Mä siis harrastan tosiaan korista, niin mä oon jotain näitä temppuja oppinut treeneissä. Ja mä teen siis teille temppuja. Saatte harjoitella näitä temppuja, jos te osaatte pystytte opetella näistä mun tempuista jotain uutta. Jos te haluatte. Ja siirrytään itse videon pariin. Liketkää videosta, jos tykkäsitte, ja tilatkaa kanava. Voin kuvaa teille lisää tämmöisiä videoita, jos te tykkäätte näistä. Moikka!